Hei! Kanssasi System, Guru, Markets. Aloitetaan tiivistelmätiedoilla yrityksestä. Tarvittaessa voit keskeyttää videon. Voit tutkia tarkemmin kaikki kyseisen yrityksen parametrit. Otamme huomioon yhtiön tämänhetkisen tuloksen Nvidia Corp, ticker N5500A. Katsaus on tehty 23. maaliskuuta 2025 voimassa olevien tietojen perusteella. Luokituksen mukaan Guru Markets-yhtiön Nvidia Corp kuuluu alaluokkaan. AI-arviointiin osallistuu 20 organisaatiota, tämä on melko edustavaa. Tarkastelemme tilausratkaisuja tämän videon lopussa. Kokonaistulos tutkittavalle yritykselle on seuraava 3, 5 ja 10 pistettä. Alaluokan keskimääräinen tulos on 3,5 pistettä. Jos tarkastellaan laajasti koko markkinoiden sisällä. Näet, että koko markkinoiden keskimääräinen tulos on 1,9 pistettä. Vastaan yrityksen pisteet 3,5 pistettä Nvidia Corp. Vertaamalla yrityksen osakkeiden hintaliikkeitä Nvidia Corporation ja alakategorian osakkeet. Näemme, että yli 12 kuukautta yhtiön osakkeita Nvidia Corp osoitti 31,7% dynamiikkaa. 31,3% vastustaa alakategorian hintamuutoksia. Tämä ei todellakaan tarkoita mitään, mutta tämä tosiasia on otettava huomioon. Yhtiön markkina-arvon Nvidia Corp-arvo oli 2872,42 miljardia dollaria, jonka alakategorian markkina-arvo on 2899 miljardia dollaria. Nvidia Corporation osuus on 99,086% ja on alaryhmän pääjohtaja. Yhtiön taseen pääomaksi arvioidaan 78,34 miljardia dollaria. Alaluokan taseen pääoma-arvo on 84 miljardia dollaria. Nvidia Corporation osuus on 93,704%. Tehtyään vertailun hallussa olevien markkinaosuuksien ja kirjanpitoarvojen välillä voimme nähdä seuraavan. Varattu osuus Nvidia Corporation alakategoriassa markkina-arvoa arvioitaessa on 99,086%. Taseen pääomitusina on 93,704%. Mikä on 5% pienempi kuin osuus markkina-arvosta? Arvio yhtiön markkinaosuudesta ja alakategorian tasearvosta, huono, -1 piste. Analysoitavan yrityksen rahoitusvelat ovat 10,186 miljardia dollaria. Rahoitusvelat kirjanpitoarvoon edustavat 13% yhtiön omasta pääomasta. Pisteet yrityksen taloudellisista velvoitteista, hyvä 1 piste. Yhtiön markkinahintatulossuhde on 39,4. Alakategorian keskiarvo on 40,7, tämä on 3% pienempi kuin alakategoriassa. Yrityksen osakemarkkina-arvon arvio tulokseen verrattuna alaluokan organisaatioihin, hyvä 1 piste. Viimeisten 12 kuukauden voitto oli 72 894 miljoonaa dollaria. Seuraavien 12 kuukauden tulojen odotetaan olevan 107 933 miljoonaa dollaria. 48,1% enemmän kuin tällä hetkellä. Arvio ennustetusta tulevasta tulosindikaattorista verrattuna alakategoriaan, hyvä 0,5 pistettä. Yhtiön hinta liikevaihdon saldoon on 22. Alakategorian keskiarvo on 22 ja tämä on 0% korkeampi kuin alakategorialla. Markkina-arvon indikaattoreiden arviointi sen tuloihin verrattuna alaluokan yritysten indikaattoreihin, siedettävä 0 pistettä. Viimeisten 12 kuukauden liikevaihto oli 130 520 euroa. Tulevien 12 kuukauden liikevaihdon odotetaan olevan alustavasti 193 260 miljoonaa dollaria.
mikä on 48% enemmän kuin tällä hetkellä. Arvioitujen tulevien myyntimäärien indikaattoreiden arviointi alaluokan yritysten indikaattoreihin verrattuna, hyvä, 0,5 pistettä. Marginaali on 55,9%, alakategorian keskiarvon ollessa 54%. Ero alakategorian keskiarvon ja yrityksen tuloksen välillä on 1,9%. Marginaalisuusarvio alaluokan indikaattoreihin verrattuna, hyvä, 0,5 pistettä. Yhtiön osuus henkilöstömäärästä alaryhmässä on 53,4%. Tämä on 86% pienempi kuin markkina-arvo. Ja tämä kuvastaa organisaation nykyisen vaihtohinnan epätasapainoa Nvidia Corporation luultavasti revalvoinnin suuntaan. Markkinapääoman määrä yrityksen työntekijää kohti on 79 774 000 $, ja alaluokalle 429992 000 $. Ero alaryhmän keskiarvon ja yrityksen tuloksen välillä on 85,6%. Arvio yrityksen pääoman määrästä työntekijää kohti alaluokan indikaattoreihin verrattuna, siedettävä 0 pistettä. Voiton määrä yksittäistä työntekijää kohti on 2024, 4000 $. Keskiarvo alaluokassa 1056, 8000 $. Ja ero alakategorian keskiarvon ja yrityksen tunnuslukujen välillä on 92%. Yksittäisen työntekijän voiton arviointi alaluokan tunnuslukuihin verrattuna, hyvä, 0,5 pistettä. Kunkin yrityksen työntekijän tulot ovat 3 625 000 $. Alakategorialla 1958 000 $. Ero alakategorian keskiarvon ja yrityksen tuloksen välillä on 85%. Arvio liikevaihdon osuudesta kutakin yrityksen työntekijää kohden verrattuna alaluokan yritysten tunnuslukuihin, hyvä, 0,5 pistettä. Myytävät osakkeet vastaavat 1%, alakategorian keskiarvon ollessa 1,2%. Tämä on arvio lyhyen puristuksen mahdollisesta riskistä. Ilmaisin RSI 14 osoittaa yhtiölle 46% tason Nvidia Corporation. Alakategorialla tämä taso on noin 46%. Alaluokan arvopaperit noteerataan keskimäärin samalla tavalla kuin osakkeet Nvidia Corp. Yhtiön osakkeiden todellinen hinta on noin $118. Yhtiön osakkeiden konsensushintatavoite on noin $173. Ero todellisen arvion ja konsensusarvion välillä on noin 47%. Katsotaanpa käytettävissä olevaa tilaustaulukkoa, linkki on kiinnitetyssä kommentissa. Tilaustaulukko sisältää kaikki tieto- ja viitejärjestelmän tietyllä kaudella tekemät päätökset Guru Markets. Pääsy tilaustaulukkoon on ilmainen linkki kiinnitetyssä kommentissa. Arvopaperiarvioinnin tulosten perusteella Nvidia Corporation. Tietojärjestelmä Guru Markets päätös on tehty. Älä avaa sopimusta, sillä nykyinen video on yleiskatsaus. Kiitos kaikille, jotka katsoitte loppuun asti ja käytitte tieto- ja viitejärjestelmää Guru Markets. Olet todella siistein yleisö koko maailmassa.